Moi ihmiset! Nyt teen tämmösen pienen videopätkän tässä taas yllättäen. Tänään tulin kotiin, olin tuossa 2 yötä siskon perheen luona tuolla vähän landella ja koiran kanssa oltiin siellä ja sit vähän auttelin siskon miestä rakentamaan puuliiteriä ja sitten ajelin nurmikkoa pari tuntia siellä ihan hikipäissen ja sitten olin tytön kanssa ja autoin vähän siivoamaan tälleen vähän tiskikonetta tyhjentelin ja täytin ja sille vähän autoin ja siivosin tytön jälkiä ja astioita ja silleen, mutta oli kivaa. Ja nyt on sitten tässä yritetty matkalaisia saada kyytiin, kun lauantaina on nyt ne Jannen hautajaiset siellä Hartolassa. Ja bensarahaa menee sinne aika paljon, niin kuin on sanonut jo, joo. Semmoista ihan jees menee nyt. Ja sitten pyydettiin, että näyttämään jotain kivoja seksikkäitä vaatteita. Mä en tiedä miten seksikkäästä, mutta ootan, että tulee lämpimämmät kelit, niin pääsee sitten niin kuin esim. Tämmöisessä asussa menemään pihalle. Tossa on tää hame on minun oma modaama. Tää oli tämmönen ihan tylsä, niinku, tosi tylsä. Ja laitoin kaikki nämä laitoin tänne ja ketjut ja kaikki nämä laitoin tänne itse. Tää on modattu hame ja tästä tuli kiva. No nyt on ihan pelkkä perustoppi päällä, mutta sitten tämmönen uusi takki. Tuttavalta ostin. Tää on ihana. Meillä on semmosia niinku kesätakkeja, niin ne on kaikki semmosia lyhyitä. Niin on halunnut tämmöstä pidempää takkia, niin nyt sain jotain aivan ihana. Aivan ihana. Tää on tämmöstä niinku tosi pehmeätä. Tosi pehmeätä kangasta tai tämmöstä ja tää on ihana. Vetoketju pitää korjata tästä, mutta minä olen ommellut niin monta vetskaria, että se onnistuu ihan helposti. Tää on ihana tää takki. Ihana. Tosi hehkeän näköisenä on, kun tuli sieltä landelta. Eipäs tässä muita kuulumisia. Hain työpaikkoja. 11 paikkaan laitoin työnhakemuksen. Yritän nyt jotain vittu ihan mitä tahansa duunia saada. Niin mulla on nyt ensi maanantaina on puhelinmyyntihomma haastattelu. No, nyt tällä hetkellä ihan sama mitä tekee, kunhan vaan sais niinku massia jostain. Menen sinne ja nyt odottelen tässä vastauksia noista kaikista muista paikoista. Sitten Karsikon eläinhoitolaan tai sinne soitin, että olisiko sinne päässyt oppisopimuksella opiskele pieneläinhoitajaksi. Niin siellä on täyttä, siellä on harjoittelijoita ja kaikkea, niin sinne ei pääse. Ja en tiedä, kontua on yrittänyt saada se kiinni, mutta uskon, että sinne ei kyllä oteta, mutta ne ei vastannut tuossa aikaisemmin, mutta pitää nyt soittaa kuitenkin. Me tiedän, että sinne ei oteta, mutta soitan kuitenkin. Ja sitten pitäisi tuossa Utrassa käydä, siellä on yksi tatskaajan ja käydä kysymässä sieltä, että pääsisikö sinne sitten sen kanssa duuniin tatskailemaan. Semmoista, että on hakenut töitä kouluun, kun en päässyt. Niin kun mä on ollut saikulla ja en ole tehnyt mitään, niin jotkut on just silleen, että
vittu kun elät sossun tuilla ja tälleen näin. Ei vittu kun ei vaan saa töitä mistään. Just niinku Savonlinnassakin kun asuin, niin niinku joskus just laitoin tyyliin about 20 eri paikkaan työhakemuksia ja tälleen ja ei mitään. Ja sitten niinku meni vuosi ja sitten sitä seuraavana vuonna laitoin uudestaan ja ei mitään. Ja sitten niinku vittu, siis edes siivoojaksi en pääse, koska minulla on jo autoa tai ajokorttia. Musta on niinku siis tosi persistä, että vittu siis paska hommaa siivooja, niin en pääse edes siivoojaksi vittu, kun ei ole ajokorttia. Mie lähtisin vaikka mansikan poimintaan, mutta siihenkin tarvii oman auton. Niin tää on niin perseestä. Mutta katsotaan nyt, jos johonkin nyt pääsis edes vittu jotain puhelinmyyntihommia kokeilemaan, että sais oikeesti rahaa. Toivotaan, että nappaa nytten. 11 paikasta 1 on ottanut nyt yhteyttä. No mie laitoin perjantaina, kun mie laitoin ne hakemukset ja nyt on niinku keskiviikko. Katsotaan nyt sitten, mitä tapahtuu. Semmoista kaverille Tanniselle pitäisi tatska piirtää. Me vähän suunniteltiin, se kävi tossa. Täällä on helvetin karkea luonnos. Siihen tulee tommonen niinku realistinen sydän, mutta sen pitää olla kiveä. Mie pikkusen suttailin silleen, että se vähän näyttäisi kiveeltä. Tää on niinku siis tosi kesken. Sitten siihen tulee tommonen niinku paris silleen suojelee sitä tai silleen vammaisesti. Niin tää pitäisi piirtää. Sitä tulisi sillain niinku maalaustyylillä, et ei niinku tarkkoja ääriviivoja tai silleen niinku, että en tiedä nyt se Inflamesin lippu on jossain, mutta kuitenkin silleen niinku maalaustyylillä silleen hienosti. Tota pitäisi piirtää ja pitäisi se Jessen tatuointi tehdä loppuun, se susikorppihässäkkä. No niin, on se yrittänyt saada lisää tatska-asiakkaita. Yritän kovasti. Ja nyt vaikka kaikki menee nyt aivan perseilleen, paras ystävä kuoli ja niin kun kaikki menee vituiksi, niin nyt on sitten kuitenkin yrittänyt ihan helvetisti niin kun tehdä tässä elämässä jotain, jos hakee töihin ja noita tatskoja tehdä ja niin kun nyt yritän vaan kaikkea. Jos pääsis vittu joskus tässä elämässä eteenpäin. Mut ei niin kun sen kummempaa, ei mene mitenkään tosi huonosti. Redi tuli tänne katteleen. Tasasta paskaahan tää on koko ajan. Tänäänkin taas jotain huonoa tuli tossa ja semmoista. Mutta kyllähän tässä nyt pärjätään ja eteenpäin. Pusketaan vittu läpi vaikka harmaan kiven. Eiks jää?